Ja perässä neljä, rata yksi Joonas Järvi, Vaasa Muimaseura, rata kaksi Aleksi Rousi, Kevin Muimaseura, rata kolme Jesse Anttila, Kokkolan Muimaseura, rata neljä Oulu Uinti, rata viisi Paavo Erkinaro, Oulu Uinti, rata kuusi Ville Korppilähde, Sami Mikola Provaniemi, rata seitsemän Eikko Pyyhkinen, Jyväskylä, rata kahdeksan Penimman Kuvan, Sami Mikola Kuokat, Tieti Manko ja 14 sarjan kuuma herä.